No niin, nyt on tämmönen stautti. Onko tää nyt sitten 7.50 vai eka? 8.1 virkistävä iltapäivä ollut näin perjantaina. Kuvaan tätä. 6 kuukautta on ollut tynnyrissä ja The Stout on tän nimi. Eksklusiivinen rajoitettu painos. Mä en edes tiedä kenen tää on. Franz Hugberko. Joo. Heidän. Ei säilöntä aineita. 6 kuukautta tosiaan ollut entisessä Siraz tynnyrissä, joka on ranskalaista tammea. Syvä tumma väri. Ei viipyvä pää. Tamminen ja puinen. Ja ihan varovasti on sitä siratsuonetta. Kahvia, sukuaatia ja vaniljaa löytyy hennosti, jotka tarjoaa monimutkaisuutta enemmän kuin dominointia. Rikas ja kermainen suutuntuma. Alkoholin vämpö loppua kohti. Otetaan videopeli tuolta käyntiin. Tummaa. Tää vaahto oli sellainen hyvän värinen. Tummaa tuolta alhaalta ja ylempää aika vaalea kun kaadoin, mutta sitä ette nyt näe. Se on aika perustautti. Aika ruinenkin myös. Ei ehkä nyt niin kovasti kuin muut, mutta siitä ei ollut puhetta, niin yllätti. Vähän semmonen puisen makunen, joo. Aika perus, ei ihmeinen. Sanoisin, että 3/5.